No niin, moi! Se on mitä, moi! Tykkää videosta ja tilaa kanava ja opettaa mitä se johtaa. Kumman syytä tehnyt? Tänään odotan jälleen testivideon parissa. Ja tänään meillä on testissä legendaarinen energiamyrkki Monster Energy Drink. Ja tänään ei kokeilla perusmonsteria, vaan tänään kokeillaan Monster Lukumuka kahvinmakuinen energiajuoma. Ja tää sisältää kahvia ja maitoa. Ja lähdetään vaan ihmeessä maistelemaan, että miltä tää maistuu. Mitä? Se on aivan täydellisen vakuusta. Mitä ihmettä? Oh my god. Tulikohan tästä meikä uusi lemppari? Mainitaan vielä. Kyllä, tää on meikäläisen yksi uusi lempparijuoma. Ai saakeli. Että on muuten hyvän makuinen. Mä en tiedä, onko tää uutuus vai onko tää ollut pitempään markkinoilla. Ainakin mä näin, että tää oli K-kaupassa vasta tullut. En tiedä, kertokaa ihmeessä alas kommentti, että onko tää uutta vai näin poispäin. Mutta joo, lähdetään pikemmin puhetta antaa arvostelun tälle juomalle. Annetaan eka haju, koska... Ai vittu. Haju. Haju on semmonen aika kahvinen, koska onhan kahvihaju ihan vitun hyvä. Joten mä annan kahvihajulle jopa huikeat 4,69. Kautta 5! Miettikää! 4,69 kautta 5! Boom! Tölkki! Tölkki on tämmönen ihan nätin näköinen. Annetaan tölkille. Annetaan jopa 4,5. Ja väri on tommonen, katson tonne tölkkiin, niin aika tommonen kahvimainen. Joku kaakaomainen ehkä. Joten annetaan värille 2/5 ja maku maittaa, niin voidaan antaa huippuarvosana. Kyllä se näin on. Maku saa meikältä 5/5. Tää on aivan täydellinen. Tää on vähän niinku jois kahvia. Tää on aika lailla niinku niitä Boxen niitä kahveja. Pikaa kylmä kahveja, tämmöisä pikku putelleessa. Mä voin vaikka tähän kuvaan teille. Ja tosiaan, joo. Maku saa 5/5. Tää on varmaan mun yksi. Tällä hetkisen yksi lemppareista meni kyllä heittämällä, mutta aika hintava tölkki mun mielestä. Että hintapuolelta on kyllä aika kallis ja mä katson tällä hetkellä verkkokaupasta. Näkyy oleva hinta. On tää aika hintava, miettikää 12 tölkkiä. 46 €. Huhhuh. Eikä voi jokainen laskea. Ainoa tulee hintaa yhdellä tölkillä verkkokaupan sivuilta. Mutta joo, pitempää puhetta. Tämmönen lyö tällä kertaa. Heittäkää alas kommenttiin, minkälaista tehtäviä haluaa tulevaisuudessa. Ja näin poispäin. Mutta joo, eikä oikein muuta. Tykätkää videoa ja tilaa kanava. Se on mun puolella ensi kertaa. Moi moi! Let me down.